Hei, tervehdys. Tällä videolla ja tässä kolmososion lopuillakin videoilla me sitten pureudutaan tarkemmin työmarkkinoiden toimintaan ja työn taloustieteeseen, joka on hyvin suuri taloustieteen osa-alue. Keskitytään ensinnäkin pohtimaan hieman, että miten työmarkkinat poikkeavat hyödykemarkkinoista. Ja sitä varten mä olen tälle kalvolle ottanut Koren oppikirjan kuviosta 9.27 tämmöisen vertailun. Tässä esimerkissä me voidaan ajatella nyt esimerkiksi tämmöistä leipomoa, joka myy tuoretta leipää ja muita leipomotuotteita. Ja ajatellaan nyt, että leipomon omistaja päättää sitten laajentaa toimintaansa. Tekee leipomosta tämmöisen leipomokahvilan, ja hän haluaa palkata tänne sitten tämmöisen baristan, joka osaa tehdä espressopohjaisia italialaisia kahveja, mikä ei välttämättä ole ihan yksin tai itsestäänselvästi yksinkertaista. No, nyt mietitään sitten, että miten tämmöinen leipomon omistaja, joka on tottunut toimimaan tämmöisillä leipämarkkinoilla, mitä hänen pitäisi ottaa huomioon, kun hän nyt sitten laajentaa ja haluakin palkata nyt sitten avukseen tämmöisen baristan, jotta saadaan sitten kahvilatoiminta myöskin toimimaan. No, äkkiä saattaisi vaikuttaa, että työvoima nyt on ihan samanlaista kuin mikä tahansa muukin hyödykkeet tai tuotannon tekijät, mutta työmarkkinoilla on muutamia semmoisia erityispiirteitä, jotka on tärkeää huomioida. No, verrattuna tähän leipämarkkinaan tietysti tämmöinen itsestäänselvä ero on, miten on niin kuin asiakkaat, eli ostajat on leipämarkkinoilla yksittäisiä kuluttajia ja myyjä on yleensä jonkunlainen yritys, kun taas sitten työmarkkinoilla tämä asetelma on hieman toisinpäin, että ostaja on yritys ja myyjänä toimii nyt sitten jonkunlainen yksittäinen henkilö, joka myy työvoimaansa. Mutta samalla tavoin kuin hyödykemarkkinoilla, meillä on yleensä myöskin työmarkkinoilla kilpailua, eli markkinoilla löytyisi varmasti useampiakin ehdokkaita baristoksi tai ainakin baristaksi haluavia. Eli se sinänsä semmoinen kilpailu ei välttämättä ole erottava tekijä. Mutta ehkä kilpailu on sitten hieman epätäydellisempää usein tämmöisillä työmarkkinoilla. No, tämän kuvio oikeastaan jatkuu. Mä seuraavalla kalvolla nyt olen sitten ottanut muita osia tuosta taulukosta, jotka ei mahtuneet valitettavasti samalle sivulle. Tässä on myös kolme kysymystä, että onko sopimus täydellinen, ovatko ostajat hinnanottajia ja onko tasapainossa liika kysyntää tai liika tarjontaa. Eli näissä osin taulukko tietysti havainnollistaa muutamiakin eroja tämmöisen hyödykemarkkinan ja työmarkkinan kesken. No, näistä eroista oikeastaan puhuttiin aika paljon jo tuossa kun videolla, jossa tarkasteltiin kannustinpalkkamallia. Eli tietenkään mikään työsopimus ei pysty oikein määrittelemään tätä työntekijän efforttia niin tarkasti. Eikä myöskään leipomon omistaja pysty tätä baristan työsuoritusta hyvin tarkasti valvomaan, eikä välttämättä edes ymmärrä, että kuinka erinomainen cappuccino oikein tarkalleen ottaen tehdään. Muuten hän ehkä tekisi sen itsekin tai muuten näitä työntekijöitä olisi paljon helpompi palkata. Eli tosiaan, jos tälle baristalle maksetaan niin kuin tämmöinen alhainen, ainoastaan tämmöinen reservaatiopalkka, niin tietenkin silloin baristalla ei oikein ole kannustinta nähdä hirveästi vaivaa. Eli hän sitten voi olla, että hän toimii hyvin hitaasti ja laiskasti, pitää taukoa silloin, kun olisi paljon maksavia asiakkaita tulossa. Ei välttämättä huolehdi hygieniasta, kahvi saattaa maistua vähän pahalta ja näin poispäin. Esimerkiksi ei näe hirveästi vaivaa tehdäkseen jotain sydämen muotoista kermavaahtokuvioita
asiakaspalvelu voi olla surkeata, eikä hän kauheasti hymyile asiakkaalle ja näin poispäin. Eli tämmöiset tekijät saattaa hyvinkin vaikuttaa siitä, että minkälainen tämä tuntipalkka, jonka sitten tämä leipomon omistaja sille baristalle suostuu maksamaan. Ja välttämättä ei ole optimaalista maksaa mahdollisimman pientä palkkaa. Eli tämmöiset tekijät ylipäätään vaikuttaa siihen, että työmarkkina on hieman erilainen. Ja tietenkin myöskin pidemmän päälle leipomon omistajan ja baristan välille voi muodostua hyvinkin merkityksellinen ihmissuhde. Heistä voi tulla ystäviä, jolloin esimerkiksi sitten baristan irtisanominen voi olla sitten hyvinkin hankalaa tai ei pelkästään ole taloudellinen kysymys. Eli tämmöisten tekijöiden vaikutuksesta työmarkkinat on hieman erilaiset kuin mitä hyödykemarkkinat. Tietenkin työmarkkinat on myöskin kansantalouden kannalta hyvinkin tärkeä asia, työmarkkinoiden toiminta, koska hyvin suurella osalla meistä tietysti on, hyvin suuri osa meistä osallistuu työmarkkinoille jossakin elämänvaiheessa. No mennään seuraavaksi tämmöisen luokitteluun, mikä on tärkeä ymmärtää, kun puhutaan työllisyydestä ja työttömyydestä seuraavillakin luennoilla. Eli tässä kalvolla on tämä koko väestö jaettu tämmöisiin osajoukkoihin. Jos lähdetään liikkeelle ihan tuolta vasemmalta, siellä on tämmöinen harmaa palikka, joka kuvaa koko väestöä. Eli siellä on koko, esimerkiksi Suomen asukasluku kuuluu tähän, tai kaikki Suomessa asuvat kuuluvat tähän väestöön. Jos jätetään pois ihan pienet lapset, jätetään pois jo eläkeiän saavuttaneet vanhempi väestö, niin jäljelle jää tuohon siniseen palikkaan niin sanotusti työikäinen väestö. Eli siihen kuuluu kaikki täysi-ikäiset, mutta alle ilmeisesti. En muista ihan tarkkaan, mikä ikäraja tässä on, mutta periaatteessa työikäinen väestö, siitä jää pois hyvin nuoret ja hyvin vanhat. No, työikäinen väestö sitten edelleen jakaantuu tuohon violettiin palkkiin, jossa lukee työvoima, ja sitten on punainen palkki työvoiman kuulumattomat, eli työvoiman ulkopuolella olevat. No, tähän työvoiman kuulumattomiin voi kuulua esimerkiksi pitkäaikaissairaat, jotka eivät kykene tekemään työtä, mutta ovat silti työikäisiä. Sen lisäksi työvoiman ulkopuolelle jää esimerkiksi opiskelijat. Ja sitten toinen tärkeä ryhmä on esimerkiksi vanhemmat, jotka jäävät kotiin hoitamaan omia lapsiaan. No sitten tuo työvoima edelleen jakautuu, voidaan jakaa työllisiin ja työttömiin. Eli työlliset on ne, joilla on työpaikka ja käyvät aktiivisesti työtä. Työttömät ovat sitten ryhmä, jotka haluaisivat tehdä työtä ja ovat sitten mukana työvoimassa, mutta ovat vastentahtoisesti työttömiä. Eli he haluaisivat tehdä työtä, mutta työpaikkaa ei ole tarjolla. Tämä on tärkeä ero tähän työvoiman kuulumattomien ryhmään, eli tietenkin jos työmarkkinatilanne on hyvin heikko, on paljon työttömyyttä, niin osa saattaa jättäytyä kokonaan työmarkkinoiden ulkopuolelle, jää kotiin hoitamaan omia lapsia tai lähtee opiskelemaan, jolloin ei ole sitten tuossa työvoimassa mukana. Eli tosiaan työmarkkinatilanne, palkkataso, työttömyyden taso vaikuttaa myöskin tuohon punaiseen boksiin, eli noin työvoimaan kuulumattomiin. No miten sitten näitä tärkeitä mittareita, mitä työllisyyden ja työttömyyden mittaamisessa käytetään, niin ensinnäkin on hyvin olennainen on tämä osallistumisaste, joka kuvaa, että mikä on työvoiman osuus työikäisestä väestöstä. Eli se on tuo violetin boksin koko suhteessa tuohon siniseen boksiin. No, vaihtoehtoisesti me voidaan laskea se myöskin laskemalla yhteen työlliset ja työttömät ja jakamalla se tuolla työikäisellä väestöllä. Tämä on aika luonnollinen, että kuinka suuri osallistumisaste. Ja tosiaan, niin kuin sanoin, niin tähänkin työmarkkinatilanne vaikuttaa, että jos on
Jos on pulaa työvoimasta, jos on korkea palkkataso, niin yleensä silloin myöskin osallistumisaste on aika korkea. Sen sijaan hyvin heikossa suhdannetilanteessa myöskin tämä osallistumisaste yleensä laskee. No nyt sitten, miten me työllisyyttä ja työttömyyttä tarkalleen ottaen mitataan, niin tällä kalvolla mä olen esittänyt näille kaavat. Ja tässä on tärkeää huomata pari tämmöistä detaljia. Jos lähdetään ihan tuosta työttömyysasteesta, eli se on tuon sinapin keltaisen boksin suhde tuohon violettiin, eli lasketaan työttömien lukumäärä ja jaetaan se koko työvoiman määrällä. Eli tämä voitaisiin myöskin vaihtoehtoisesti laskea työttömien määrä jaettuna työllisten ja työttömien summalla. Eli näin saadaan työttömyysaste. Okei. Ja tähän me tullaan varmastikin viittaamaan myöskin myöhemmillä luennoilla ja videoilla. Mutta sitten saattaisi tuntua houkuttelevalta ajatella, että työllisyysaste on sitten 1 miinus työttömyysaste, mutta tämä ei tarkalleen ottaen pidä paikkaansa, koska sitten taas puolestaan työllisyysastetta me mitataan jakamalla työllisten lukumäärä koko työikäisellä väestöllä. Eli työllisyysaste on siis tuo vihreän boksin koko jaettuna sinisellä boksilla. Huomatkaa, ei violetilla, vaan sinisellä boksilla. Eli siten työllisyysaste ja työttömyysasteen summa ei ole 1, koska siinä tuo työvoiman kuulumattomat tekee tässä kohtaa sen eron. Eli ainoastaan, jos koko työikäinen väestö kuuluisi työvoimaan, niin silloin noi työllisyysaste ja työttömyysaste summautuu 1. Eli tämä ero on hyvä pitää mielessä, kun puhutaan näistä työttömyydestä ja työllisyydestä, kuinka työllisyysastetta ja työttömyysastetta virallisesti mitataan. Ja tosiaan, niin kuin sanoin, korostan vielä uudestaan, että tosiaan tuohon työvoiman ulkopuolella olevaan punaiseen boksiin, sen koko hyvin useinkin riippuu tuosta työllisyystilanteesta, että miten työmarkkinoilla on mahdollisuuksia, millainen palkkataso on. Että tietenkin osa niin kuin pitkäaikaissairaat voivat olla työvoiman kuulumattomia riippumatta siitä, että mikä on työllisyystilanne, mutta sitten on myöskin esimerkiksi sitten vanhemmat, jotka jäävät kotiin hoitamaan lapsiaan, se riippuu selvästikin siitä, että millaiset mahdollisuudet työmarkkinoilla olisi. Mutta totta kai vaikuttaa myöskin esimerkiksi, miten päivähoito mahdollisuudet on järjestetty, mitä lasten päivähoito maksaa ja tämän tyyppiset kysymykset. Hyvä. Seuraavalla videolla jatketaan edelleenkin työmarkkinoiden parissa ja tarkastellaan näitä niin sanottua palkanasetantakäyrää. Jatketaan silloin. Moi moi.